naiset ja mä oon Nikolai ja mä oon Venäjältä ja ymmärrän kyllä, että teille kaikille tää tulee yllätyksenä, mutta minulla on työpaikka. On. Ja ymmärrän siitä. Mä oon varmasti yksi niistä 2 venäläisistä, kellä on työpaikka Suomessa. Se toinen Ivan, se siivoo täällä. Mutta joo, pelkästään aamuilla. Se on aamuvuoroissa, koska illalla se ryöstää ihmisiä. Ja totta kai. Mutta duunissa mä oon toi valuutanvaihtofirmassa. Mä vaihdan rahaa ja tykkään siitä hirveästi, koska esimerkiksi mun pomo, se on hyvin rehellinen ihminen. Se joka päivä se sanoo mulle, että hei Nikolai, tässä firmassa olemme perhe, okei? Perhe. Ja sä oot yksi meistä. Se on yksi meistä. Vaikka silti olet ryssä. Vähän outo työpiiri. Jotkut vois sanoa näin. Mutta mielestäni se vaan yrittää kehittää mun mikä se on, luova ajattelu. Voit sä sanoa näin? Että se yritti kehittää se luova ajattelu. Ja mielestäni sain siitä kiinni. Koska nyt, kun esimerkiksi asiakas tulee vaihtamassa rahaa, esimerkiksi 5 tonnia USA-dollareita euroiksi, kun se lähtee, mä soitan Ivanille. 50-50. Kyllä.